Ohne pois päältä noi. Kato tos, mitä täältä löytyy. Wiener-leikkeitä ja tuosta makkaraa. Ranskiksen kerran, missä on karjauhetta näitä makkaroita ja ranskiksen kanssa. Suola levitetty ennen sitä uunin laittoa. Rakkauden ruoka tuo syvään on. I love, kiss me you. Rakkauden tuo, ystävälekki tuo. Satu, honey, food, I love you. Rakkauden mieli tuo, on ystävä taito tuo. Rakkaus tuo aina lämmin. Satu, rakkauden. Ei tänään meidän laamia. Tästä olisi varmaan sullekin.